huomannutkaan, että te olette siellä ja... Joo, katsotaan. Hyvää huomenta vaan kaikille. Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, niillä on 22. Joo, hyvää huomenta kaikille ja... Mä oon keittänyt kahvit, mutta mä otin silti tämmösen kylmän juotavan nyt. Vaikka ei pitäis juoda tällaista. Mut nyt juotiin. Jos katselet koulussa, niin opettajille terkkuja. Jos videon katselet työpaikalla, niin työpaikalle ja kaikille terkkuja sinne. Lähettää Niilo 22 täältä. Lähetän terkkuja kaikille. Mitä mä sanoisin tästä pelistä, niin tässä on... Nää ihmettelee näitä androdeja. Ne ei ole ihmisiä, vaan androja. Ne on robotteja. Mä lupasin auttaa siinä. Lupasin pelissä auttaa sitä robottia löytämään. Sen robotin sisko löytämään. Tadää! Se löytyi. Pelaat sellaisella, niin kun pelaat semmoisella kuin 2P, eli 2P, eli 2P:llä, semmoisella henkilöllä kuin 2P. Tämä näyttää ihmiseltä, mutta tämä ei ole ihminen, tämä näin kuin se on android. Se on sisäisesti robotti. Roboteilla ei ole tunteita. Mut ainoa mikä tässä pelissä olisi olla hyvä, jos nää puhuisi japania. Mulla meni hermoti, että menisin ohjaaminkin heittää menemään, kun mä en sitä tiettyä henkilöä mennyt päästä millään. En sitten millään. Mutta nyt kun mä lähdin pelaamaan ja koitin sitä, niin mähän menin sen kuin heittämällä. Ensimmäisellä yrityksellä ja minä menin sen ja tuhosin sen robotin sieltä. Se meni kuin luikauksella. Kattekaa, kukas täällä on kahvit, tuli kahvittelemaan sitten ja kysytään kuulumisia samalla sitten. No niin, moista vaan, hyvää iltaa vaan täältä Niilo 22 luota. Kävin röökillä. Älkää te koskaan aloittako tupakkaan polttoa, että ei oo TV:stä. Meikä on jäänyt koukkuun siihen niin pahasti, että on aika vaikea kyllä päästä eoon siitä, että lopettaa tää tupakointi, että niin kyllä. Joo, tässä juodaan kahvia ja semmoista ja mitäs muuten onnille kuuluu? No, vähän huono, kun jouduin eomaan Moosiamesta. Moi Moosian, tosi ihana ja rakastin sitä tosi paljon. Se oli kyllä nätti, mutta se lähti käveen muuta ja nyt on tosi kova ikävä. Pitää etsiä nyt tästä joku viikko uusi. Toivottavasti onnistuu sen löytäminen. Se katkesi siihen, koska niin se muutti omien asumaan 100 kilometrin päähän. Sen jälkeen se vaihtoi puhelinnumeronkin ja se ei vastannut enää puheluihin mulle ollenkaan. Toivottavasti löytyy uusi. Joo, me jatketaan täällä kahvittelua oikein mukavasti. Ei muuta kuin kaikille. Hyvää iltapäivää kaikille, vai mitä? Kyllä. Joo, me jatketaan kahvittelua, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mites Onni sanoi kahvittelusta, että miten meni kahvittelut? No, vois sanoa, että 5/5. Koska tehdään taas uutta videoa yhdessä. Sitten kun Miksu lähettää uuden puheviestin, että voi tulla käymään. Vai mitä Miksu sanoo? Näin on. Mutta meillä meni ihan... Mun mielestä, no, meni omasta mielestä ihan, jes, ihan 5/5. Kahvittelut on suoritettu ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ystävänpäivä olisi tänään. Miten meni viime vuoden ystävänpäivä 2022? Miten se meni? Meikäläisenä ei ole haju, ei sillain ole muistoja hirveästi ystävänpäivästä, että muistaisi miten viime vuoden ystävänpäivä meni. Mutta ei sitä sen enempää. Duunaanko jäpä yhtään mitään ystävänpäivänä vai mitä meinaan duunaa, jäpä duunaa? Kaade mumma kahvia. Kaade mumma kahvia vaan, saadaan runsaasti. Ois täällä vaan, millä voi suhtua alas, niin ois täällä tämmönen pirkkaolut. Pirkkaolut Intiaan.
sellaista. Taivaan ranta punottaa. Vähän niinku naama punottaa viihteen ja nenä on punaisena viihteen jälkeen. Et se on valkaisuviikko. Onko sinulla valkaisuviikko? Onko sinulla nenän valkaisuviikko? Onko tullut liikaa hörpittyä aikuisten juomia? Katsellaan taas sitten ja näkyllään sitten, että nyt se on sitten Happy Valentine. Yeah, ei muuta kuin good morning everybody, ladies and playboys. Boys and girls, it's Tuesday morning in the Happy Valentine days all everybody. Yeah, it's the coffee time. Bye bye. Oi jumaa. Meinasin laittaa pannuun tällaista litkua, mitä tässä on tässä kahvinkeittässä pannussa. Jos sinulla on suu täynnä kahvinpuruja, tiedän kokemuksesta, se tekee ihan hirveitä häijyvää. Silloin oksa lentää, jos on kahvinpuruja suu täynnä. Silloin se tulee yli. Se on paha. Tämä ryökäleen suoratinpaperi ei kahvia pitänyt ja se tuli ihan yli tämän suoratinpussin. Se kahvi tuli yli ja sitten sitä kahvia on siinä, oli tuossa pannussakin sitä kahvinpuruja. Ja nyt sit oli mun suu täynnä, mä huomasin, että mun on kahvikupissakin oli sitä puruja. Se tulee niin kuin, rupeaa yskittää ja se tulee suuhun sille. Mä en halua, että mulla on suu täynnä. Tai suussa on kahvinpuru, kun äskenkin oli semmonen, että mikäs tää maku ylläri täällä on. Voi piru. Suoratin pussi kahvia, kun keitetään, niin se pitää olla tarkkana. Siellä aina voi tulla joku ylläri ystävänpäivää kohti sitten. Tuli kuunneltua tällaista levyä. In the Black Sabbath. Ozzy Osbourne siinä lauleskelee ja istuvatyynyinä tulee olemaan sitten tällaiset kotikullan istuvatyynyt, Mr. Inde Tokmani, Inde Tokmani. Te ette nyt valitettavasti näe siellä oikein mitään, mitä mä touhuan tää, kun ei pysty toteuttaa. Ei pysty nyt teille näyttää tätä hommaa. Sen olisi kolmialalla ehkä pystynyt näyttää. Mä en ruvannut kameraa kiinnittää kolmijalkaa ja näyttää. Ei tunnu mitään, mutta ei voi mitään, ette nähnyt. Voi voi. Mä lähden kyllä nytte viemään roskiaa. Here I come, molokki. Here I come, täältä tullaan molokki. Hitto, kun se nyt kahvistelee, tää on ihan märkä. Saakutti, kun se on ihan märkä. Hemmetti soiko, kun toi kahvat on ihan saatanan märä, mutta ei voi mitään. Saamari, kun kädet on kohta niin kahviset, ettei oo mitään rajaa. Rauhoittuun pesulle ja rauhoittuun. Näin se menee. 14.13. No sunshine, no light. Dark in the morning. Kauheen sumuinen aamu, mitään et näe. Ulkona et mitään näe, kun on sumua, niin että lähtee. Pakko ottaa paita pois päältä hetkeksi. Ja paita takaisin päälle, mutta ensiksi mä näytän teille tossa. Ensiksi mä näytän teille mun ensimmäisen. Siinä on 2-2. Mene töihin! Ai. Oi mikä kahvi. Ai, tuo on ihan jumalainen kahvi. Voi morjes. Nyt lähtee sukat jalastamaan kauta. Mikä ja vielä tämä vaahto. Meikäläisellä on tullut tänne nyt sitten. Tällainen ohjain. Ohjain on suonut tänne näin. Kun se meinas lähtee kädestä. Mä oon kauta, kun meinas lähtee. Voi lavita, kun se meinas lähtee käsistä. Tällainen ohjain täällä sitten on. Oletko sinä käsitellyt tällaista ohjainta?
mikä on läpinäkyvä ja valot syttyy. Lähdetään kattoon tätä ohjainta. No voi se lähtee päälle. Voi perkele. Kun tää on niin herkkä, kun pikkusen nappia painaa, niin se heti sykkii. Vaikka nappia ei ole paljon mitään painettu, niin konsolit hyökkää päälle. On se jännä. Konsolin nappia en paljon painanu. Pikkusen sen koskin niin heti. Ja virta kiinni. Noin, sieltä lähtee. Konsolit kiinni vaan, että lähtee. Nonni, justiinsa. Päivitykset huutaa hoosiannaa. Käynnistä tietokone uudelleen. Miksi just nyt, kun mä en sitä ole käynnistämässä tietokonetta uudelleen? Miksi ne koodaajat, miksi ei voi tehdä sellaista hommia, mikä olisi täydellinen niin kauan kuin se kestää se ohjelma. Sitten tehdään niitä, sitten taas se on siinä. Miksi niitä ohjelmia päivitellään jatkuvasti? Auto- ja kuljetusala ammattiliitto ATK aloittaa keskiviikkona valtakunnallisen satamalakon. Hyvin menee Suomella kun lakkoillaan. Meikkitaiteilija käytti 27 tuntia kiinnittääkseen itsensä täyteen timantteja. 27 tuntia meni aikaa, että liimattiin timantteja iholle kiinni. No just. Nuori mies kuoli kuolemaansa mopomiitissä. Mopomiitissä lähti joltakin joku. Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls. Niina 22 is Thursday morning in the 16th day. Yeah. Pahoitteluni siitä, kun mä en tiedä noista mitään noista vehkeistä sillä, että se mikä silmään, se mikä meikäisen silmään näyttää hyvälle, niin sen mä oon ostanut. Mä en ole perehtynyt siihen, että onko siinä minkälaiset ominaisuudet, saako siihen, onko siinä mikkiliitäntiä ollenkaan ja tällaisia, niin mä en ole niihin perehtynyt ollenkaan. Vaikka mä oon kuvannut jonkun verran. Ulkona ei tuule, siellä ei hyvä ulkoilusää, mutta minä en hikoileen lähde ulos. Tai sitten voihan sitä ulkoilla ja sitten käydä pesulla ja sitten painottaa juna pysäkille ja junalla on the road. Näin se vaan menee. Mut joo, kyllä se tästä. Aamukahvit nyt naamariin ja kyllä se tästä lähtee sitten. Tätä mä olen miettinyt. No se on K16, mutta ei se haittaa. Tätä Harry Potteriin liittyvää peliä olen miettinyt tätä, mutta en PS5-versiota, vaan Nintendo-konsolille tätä Harry Potteria olen miettinyt sitä. Oikein rauhallista. Ja mukavaa aamua. Huomasitte mitä tapahtui. Meinas kamera lähtee lapasesta. Tästä tulee eiliset videot. Lähdetään niitä katselemaan. Ai, ei, kun rattoi saa videon katseluhetkeä. No niin, morjesta vaan nyt kaikille. Ja nyt sitä matka alkoi sitten tästä. Alkoi tää matka tässä junassa. Junassa ollaan matkalla kohti Pasilaa tässä mennään. Ja katsellaan sitten, minkälaista videoa me saadaan lisää. Ja sitten lisukkeeksi sieltä. Kaikki löytyy hienosti. Vaunu löytyy, paikka löytyy hienosti. Tästä lähdetään sitten. Lähtee sitten. No niin, nyt täällä paikan päällä ollaan ja katsotaan, minkälaista täällä on tarjolla on. Juomia. Sitten on syötäviä. Tiukassa. Mun kautta tää on tiukassa ja mun sormet ei tätä aukase. Saakutti, se on tiukassa. Millä pirulla tää aukee? Saatana, kun tää ei aukee millään. Noni, aukeshan se. Mutta kyllä tuntuu sormissa, kun aukasin. Niin kyllä tuntuu kämmenpohjassa, kun aukasin tän. Että oli kyllä tiukassa. Tekisikö tämmösen päiväreissun Helsinkiin?
jossakin vaiheessa ehkä katsotaan nyt sitten, missä vaiheessa olisi semmoinen hetki, jos tekisi. Pitäisikö kysyä VT:tä mukaan? Lähtisikö hän mukaan sitten junalla Helsinkiin? Ja sitten kuvattais videoita. Hitto taloni kivi. Napsaati hampaaseen toi. Mustan oliivin kivi napsaati hampaaseen. Kainon nimpparit on sitten ja huomenna on sitten se laskiaissunnuntai. Mihin meidät laskea sitten? Mitä meinaat laskea ja lasketko pulkalla jonnekin? Tänään ei, tänään on lauantai, kun tänään on perjantai. Meina sitten mennä halpaan. Nyt on perjantai. Eikö se ole hienoa, kun on viikonloppu? Kun viikonloppu tulee, niin... Eikö se ole hienoa, kun on viikonloppu ja pääsee rauhoittumaan? Viikon kovasta askareista tai ahkeruudesta. Hyvää huomenta kaikille. Ja tämä ei ole kahvinkeittovideo eikä kahvinjuontivideo, vaan tämä on vastaa kysymyksiin -video. Mikä on lempijuomasi? Tässä sanotaan lempijuoma, mutta tässä ei puhuta, että mikä on, onko se energiajuoma vai mikä juoma. Mutta jos mä sanon, niin se on Värska Original. Millä lailla haluaisit työllistyä, jos YouTube ei olisi? Ei ole sellaista... No, sanotaan tähyllytys. Mikä on automerkki ja mallisi saappi? Se on saappi. Kuinka kai asunut nykyisessä kämpässä ja paljon on vuokra? No, vuokra on yli sanotaan noin, että melkein 700. Miksi Suomen markka on paljon parempi kuin eurot? Eurolla ei tee yhtään mitään. Piste. Keitä tubettajia? Mä seuraan aika lailla tubettajia. Muita bändejä kuuntelet kuin Iron Maidenin lisäksi. Mitkä ovat lempikappaleesi? No, eikö se huomaa paidasta, mitä meikäinen kuuntelee? Sabaton. Ainakin sitä. Ja sitten on tää Judas Priest, Breaking the Lord, Metallica, mikä se on se? And Chandler, se on yksi. Milloin managerin esittely ei ole tulossa? Miksi valehtelet keksien syömistä? Mikä sai vihdoin tunnustamaan? En ole valehdellut mitään keksin syöntää. Keksiä ei välillä... Joskus syödään keksiä, mutta ei joka päivä. Miksi valehtelet faneille koko ajan? Miksi et ole rehellinen edes lahjoituksista? Tietyt lahjoitukset on 100-prosenttisesti lahjoituksia. Milloin napanuoran katkaisuvideo? Äite 22, milloin alat omat riittämään? On riittänyt jo pitkäänkin. Piste. Taas täällä kysytään, milloin vanha juoppo tai tattitukka näyttelijä tekevät sarjaan palun? Ei ole mitään sarjaa ja näyttelyitä. Piste. Tämä nykyinen raivokas näyttelijä on todella aikansa elänyt negatiivinen. Ei ole mitään näyttelijää. Piste. Mistä olet keksinyt, että levyseppä hitsaina koulutuksen on mukaan näyttelijä? Jos mä alan tekemään videoita, niin se ei tarkoita sitä, että olisin näyttelijä. Miksi asuntosi on paitsi täynnä omia kuvia, kun artisti en? Paljonko olet maksanut bensarahaa ideaparkkireissuille? Tarpeeksi. Sitten seuraava. Kaksko, joko olet maksanut 5000 euron veron mätkyt? En ole vielä. Täällä on mennyt tunteisiin. 29. kysymys on mennyt tunteisiin. Sisimpääni. Tunteisiin. Osaatko käydä kävelemässä ilman kameraa? Oikeasti ketään ei kiinnosta, kun jatkuvat kävelyvideot, missä ei ole mitään sisältöä, vain ainoastaan turhaa pausasta. Totta kai voi kävellä ilman kameraa, mutta kyllä mä sen kameran otan mukaan, jos tulee jotain sanomista, niin voi kuvata sitten. Näin. Miksi syytät painovoimaa, jos itse olet mämmikoura ja jätät asiat keikkumaan pöydän reunalle? Ei kaikki ole pöydän reunalla. Jos otat jonkun asian käteen, jos otat jonkun kahvikupin käteen ja se lähtee sulta kädestä, niin ei sille asialle voi mitään, niin silloin se voisi olla, että ei olisi sitä magneetta tai sitä. Oletko koskaan tehnyt elämässä virheitä, kerran joku? No ei nyt tule heti mitään mieleen. Miksi sinulla on fanipuhelin, jos et uskalla vastata siihen, eikö fanipuhelimen idea ole, että siihen voi soittaa myös tuntemattomat?
jos puhelimessa lukee tuntematon, niin mä en tiedä yleensä kuka siellä on. Kyllä yleensä pitäisi vähän numero näkyä. Se ei ole mikään numero, se on tuntematon, se ei ole mikään. Kyllä nyt yleensä, puhelinnumero näkyy. Se ei ole mikään se, että esitään, että ei mun numero saa näkyä, ei mun numero saa näkyä. Mä en yleensä vastaa tuntemattomiin, kun mä en tiedä kuka siellä on siellä puhelin toisessa päässä. Näin. Oletko sukua kummelin? Mattina sanoi, no en ole. Sitten täällä ihmetellään tosta, että rupesko nyrkit heilumaan, kun et saanut jouduna Nintendo Switchiä. No ei ruvennu. Sitten täällä ihmetellään, ollaan ihmetelty vielä, että miksi strimmaat naamakarvoja koko ajan, mutta kulmakarvoja et koske kirveelläkään. Näytät yhdistyneiden kulmakarvojen asioista aivan simpanssilta. No se on voi voi, jos se sinulta mielestä, sun mielestä näyttää simpanssilta, se on voi voi. Se on vaan luonnon lahjakkuutta, että on yhdistyneet kulmakarvat, se on poikkeus. Sitten täällä sanotaan vielä, että olisin laittanut kirjeen mukaan myös lahjoituksen, mutta tuollainen itsekeskeinen valehteleva nartisti ei ansaitse yhtään mitään. Voi voi, ei tarvitse videota katsoa. Sitten terveiset kiitokset vielä lopuksi Kyyrgoblinille uskottomien koosteiden teoista, ehdottomasti 5/5. Lunta on tullut mukavasti, kävin tuossa lumihommissa. Lumikolaa tuli käytettyä jonkun verran. Sain siitä hyvästä, olin vähän auttamassa lumihommissa, niin sain sieltä siitä hyvästä ESR. Lauantai karkkipussin. 5/5. Mites meni viime vuoden, mites meni 2/2 laskiaissunnuntai? Ei itelläkään ole hirveitä muistikuvia, mutta sekin meni 5/5, mutta näihin kuviin ja tunnelemiin. Kurmeessa keittiössä! Kaali valkosipulipuuroa! Oletko menossa katselemaan, kun lapset laskettelee? Tää laskettelee pulkalla. Oikein mukavaa laskiaista kaikille. Se lähti sinne. Ei muuta kuin valkkarit. Valkosipulit kunniaan ja tästä lähdetään eteenpäin aamua tai päivää viettelee. Ei muuta kuin laskiaista päivää kaikille. Kaksinkertainen tulisuus ja ankkakin tulisena on. Huutaa, että on tulista ja pommitte. On tulista. Se on liian tulista minulle. Huhkula polttaa. Polttaa. Kun polttaa. Kun polttaa. Näihin tulisiin tunnelemiin tulista on.